ne saa kaikki tällaiset perustuet ja lääkärit maksetaan ja lääkkeet maksetaan ja pääsee vielä yksityiselle silloin kun huvittaa ja että tämähän on aivan naurettavaa. Eli sen takia me puhutaan matuista. Me vihataan matuja. Nyt tulee varmaan viharikossyytä. Me vihataan, mä tunnustan. Me vihataan matuja. Ja mitä nämä matut sitten on? Ne on maahan tunkeutujia. Sellaisia, jotka tulee tänne Suomeen valheellisiin perustein. Niin kuin käytännössä kaikki turvapaikanhakijat, ne ilmestyy vaan tänne Suomeen, kävelee koko Euroopan läpi, vaikka jo Ruotsiinkin voinut jäädä. Mut ei, Ruotsissakin heitä kuulemma vainotaan, tää on niin kauheata, että ei viiti jäädä ja Ruotsiin, vaan tullaankin Suomeen. Ja useat on vielä polttanut paperinsa, ennen kuin tullut Suomeen. Ja Suomessa siitä on hyysetty täällä kuinka kauheasti. Kaikki mahdollinen on annettu ja järjestetty. Vaikka oikeesti olisi pitänyt laittaa jonnekin pakolaisleirillä vaikka sen Tornion rajan viereen ja sitten palauttaa sinne lähtömaihin tai niiden läheisiin pakolaisleireihin. Mut ei, niitä annettiin tulla Suomeen elämään vokeissa. Ja sitten kun moni näistä on vielä saanut päätöksen, saa jäädä tän Suomeen loisimaan. Mut sitten onneksi kuitenkin aika moni on saanut hylkäävän päätöksen. Ja siinä hylkäävässä päätöksessä sanotaan nimenomaan, että kyllä nyt teidän pitää palata takaisin. Ja se syy tietenkin usein on se, että ei oikeasti tiedetä mitään näistä tyypeistä. Ne on tullut jostakin ISIS-alueelta usein. Mehän voi olla vaikka mitä terroristeja, kuolemanpartion jäseniä, vankikarkureita, mielisairaita. Ja nyt sitten tällaiset on saanut usein varmaankin sit näitä hylkääviä päätöksiä. Mut sit mitä ne tekee? Poliisi ja muu ei suostu poistamaan niitä. Maahanmuuttajien kanssa tekemisissä. Tiedän tasatarkkaan sen, että se mitä esimerkiksi Suomessa tapahtuu, miten täällä kohdellaan maahanmuuttajia, se tieto on erittäin nopeasti Irakissa. Ja siellä taatusti tiedetään se jo, että täältä ei joudu mistään syystä lähtemään. Meillähän saa rikolliset jäädä tänne, heitä ei palauteta kotimaahan eikä karkoiteta, koska he voi joutua vainotuksi. Mutta se tarkoittaa sitä, että täällä on sitten oma kansa vainottuna. Ja kun mä tosiaankin paljon, mulla on ystäviä maahanmuuttajissa, niin kerta toisensa jälkeen nämä ihmiset, kun on ollut täällä maahanmuuttajia, itse esimerkiksi irakilaisia, jotka on asunut täällä jo 20 vuottakin, sanoo, että se on täyttä valhetta, että Irakissa on sellainen tilanne, mitä meidän valtamedia väittää. Siellä on muutama pienempi vaarallinen alue, mihin ei ole syytä mennä, mutta valtaosa Irakista on aluetta, jossa voi ihan vapaasti liikkua. Ja lähes kuulemma, mitä nämä sanovat itse kauan olleet, 98% näistä matumiehistä, kun on tänne tullut, ne on Irakin hyväosaisia, rikkaita perheitä, mistä ne tulee. Ja jokainen voi käyttää siinä järkensä sen verran, että jos katsotaan näiden maahanmuuttajamiesten vaatteita, kalliita puhelimia kaikkia, vaikka ne saa täällä elatuksia vähän kauttarahaa, niin eihän niillä rahoilla osteta semmosia. Se on totuus, nämä on hyväosaisia, varakkaita perheitä, mistä nämä maahanmuuttajamiehet tänne tulee. Ja oikeasti ne, ketkä siellä sitä apua tarvitsisi, niillä ei ole mitään mahdollisuutta tänne päästä. Mä uskoisin, että meidän päättäjät tietää sen, mutta ne ei välitä siitä siksi juuri, koska ne tekee tätä bisnestä. Ne saa valtavat määrät rahaa, niin kuin SPR:stä esimerkiksi on paljastunut, millaista vokkibisnestä se tekee, ettei kilpailutettu näitä vokkia ja SPR kiskoo jopa 199 € per vuorokausi per asukas. Suomi ensin! Suomi ensin! Suomi ensin! Suomalaiset ensin! Suomalaiset ensin! Oma kansa ensin! Oma kansa ensin! Sitten vasta muut! Sitten vasta muut! Kiitos! Mutta loisimaan ei tarvitsisi tulla. Just näin. Hyvä! Hienoa! Hyvä! Kyllä, just tällaisia. Hyvä, että tulette kertomaan vähän mitä olette nähnyt. Se on nimittäin nyt sinne kova tilanne, että valtamedia ei näistä kerro.